myöskään. Teillä muille ei ole ballsia. Minä Miikon lauas tämmöis Diamond Case. Teillä ei ole ballsia vaan. Skrill, your money has been sent. Okei. Okay. Sinne meni Miiko. Ai vittu, oot tyhmä. Sä nähdään, että mä linkkisin toi helkose.com. Tunnettu skämmisivustoista. Mut rahat meni Skrillistä. Miiko katso sun Skrillia. Menikö? Miiko, me katso sun Skrilli nopee. Skrillis on se, että nyt tulee heti backiin rahaa. Huomaa. Your available balance insufficient. Ei mitään, ei skämmen. Otta se koodi talteen nopea. Skrillis tulee aina takaisin. Noni, 206 dollaria. Jätkät. Ottakaa, mä otan pois. Noni. Cancel service, noni jätkät. Älä avaa heti diamond, älä aloita diamondin. Ota se kinguin case siitä, se on hyvä. Täällä on Gungir. Mä avaan okei, okay. No vittu Gungir Dream. Gungir Dream, uskotteko kotona? Ei, Miika, mitä skineja sulla muuten on sellaisia, mitä sulla ei ihan... En mä tiedä. Mä sanoin, että se häviää... Ui! Sä sanoit, että sä olet Revolver. Ui. Vittu 5 euroa. Olisiko vaan tuohon parempaan R-kasiin revolveriin? Mikä on niinku, tiedätkö, minimal wear? Tää on easy. Kato, Miikolla näkyy toi, missä lukee toi chance. Kato, tää on... Älä jaksa. Älä laita tällaista. Cashback. Diamondi, come on. Nyt diamond. Sitä on vähän kuin lapsi karkkikaupassa. Tää on vitu tyhmä oikeesti. Mä haluan vaan jonkun tommosen halvan keissin, missä saa puhua. Tyli tällasen. Knife life. En mä sano totta. No, tulee mä kymppi red filigree. Kuulitte täältä. Ei se mitään. Kutu! Ei huono. Palata jo. Nyt saa myös rahoja takas. Tuo on ihan paska. No aika sinne upgradei vaan. Miiko, nyt se hullu. Vedetään ihan vikasivu. Okay. Tää muuten osuu. Olkaa hiljaa, Miiko klippaa tää, noni. Neon Rider. Tää vai? Jos osuu. Osu. Joo. Siin mennään. Ai saatana. Eikö sulla oli jo AK-skin? Olis ottanut Kill Confirm. Ei ihan sama. No ei ollu siellä päin. Vittu. Nyt sä oot antanut, että se huonoa tuu. Mitä painaa? Mikä tää oli? Mitä teki? Voitit sä äsken. Häh? Mitäs teki? Ei! Sä pelasit uudestaan tuon saman vitun idioon. Ei, mitä helvettiä. Sä voit sä nyt myyssä. Ei, sulla on nyt 50. Myyssä, koska sä maksoit tuon viiskipäällä. Ai jaa. Myyssä, Miika, nyt äkkiä. Myyssä, sä oot samat rahat. Mitä helvettiä tästä tapahtuu? Siis mulla on enemmän rahaa kuin mitä mulla oli alun perin. Okei. Tää on ihan hyvä diili. Vittu, en mä osaa tätä käyttää, mitä helvettiä. Nyt diamond. Ja nyt se on diamondin Miiko, paikka. Miiko sä vittu Dragon Lorea upgrade. Come on, let's go. Kela kun sä ois äsken hävinnyt sille, jos sulla rahaa ostaa tätä enää. Mennätkö hetki? No okay, mä en tajunnut mitä siinä tapahtuu. Mennään. Kalle, mä avaan tää. Let's go. Dropping in. Oi, kädet vähän. Ei okei, okay, en vielä tärisä. Ja hot rodi sieltä. Noniin, katsotaan. Gork fade. Onks tää hyvä? Ei paha. Ei huono. Mä myisin. Myyssä jotain uus. Upgradea se. Upgradea 186. Jos myyn tää ja vedän uudestaan. Joo, myyn ja ota uus. Okei, se oliko totta. Se oli Poseidon niin lähellä. Toi on paras idea. Noni. Wuhuu! Come on. Oh. Hei, not bad. Joo. Myyssä avaa legit. Uus. Myy avaa uus. Joo. En mä vittu, pitäis mä kolmannen kerran vielä? Totta kai, sä oot voinut. Mä avaa. Mä etkä toden sanoo. Toiko totta, kolmas kerran toden sanoo. Pitäskö? Joo. Vittu, jos mä saan hot rodin nyt. Paina. Ai saatana. Anna mennä. Mennään kerran vielä. Kerran vielä. Noni. Mihin mä saan? Mikä? Nyt tulee se Delore. Noni. Nyt kun tulee se Hotron Battles kartta. Ui, mitä? Eikö se onkin? Toi on paska. Mä katsoin toi Butterfly Ultraviolet. Riittää yhteen vielä. Neljäs kerta toden sanon. Neljäs kerta. Suoraan vaan. Noni, nyt ei pellelää. Nyt tulee. Lore. Come on. Glock fade, ei vittu. Ei oo start trackikään. Tää on vielä halvempi kuin se edellinen. Upgradea legit. Nyt on pakko upgradea. Upgradea oikein mitä 180. Tää on pakko. Ota se joku yksi.
180 skini. Joo. En vähän eteenpäin. Come on, toi on tosi hyvä chanssi. Nää osuu melkein aina, mullekin on se mua kohdalla. Nää osuu melkein aina. Ota tähän vaan haluta. Ota blue steel. Ota paremman chanssi. Mä toi. Ota nyt sen. Joo joo. Sitten myyt sen, kun sä voitat. Noni. Let's go. 50-50. Let's go. 50-50. Let's go. 50-50. Tästä tulee free-contenttia. Tästä tulee contenttia. 50-50. Ei saatana. Paina. Let's go. Meni jo, meni jo. Vittu, se meni liian yli. Ei, meni yli. No, ei vittu osunut. Miikko oli 8,5 hudassa. Ai oisin voinut. Sulla on meidän 3 hudaa. Me alaspäin, alaspäin vähän. Sulla on melkein 3 hudaa. Miikko, miltä nyt tuntuu? Hei, ota se Supreme case. Mikä? Ota Supreme. Menee pelit ihan vitulle. Sä voit laittaa nyt tähän name tagi 200 egen monkeja. 200 banaani. Tää on ihan paska tää case. Ei niin, mutta avaa nyt, se on kallein skinni mitä sä. Joo, se tulee 60 ainakin. Ei vielä mennä. Ei täällä ole mitään, 7 on kallein mikä sä saat. Joo joo, katsotaanko se mitään hyviä. Se on kallein mitä sä saat, se on toi tai covert. Vittu, miksi mun pitänyt sitä? Ota se AVP. Tulkaa. Sulla olisi ihan vitun nätti pukka. Se oli vitun nätti se pukka. Mikä muka? Se toka. Vittu, sä taas ottaa Savid of the Krakenin, mikä on vittu kuin 80 senttiä. Mä otan se. Let's go. Noni. Sit name tag 200 EG. Gungnir. Mikä onkaan? Gungnir. Unelma elää. Let's go. Ei, miksi sä pitänyt? Sähän meinaat revolveri. White mennään, nyt mennään. Vittu, kun noit gungireit vaan vilisee tässä. Assi mulla. Tää on hyvä. Ei, myyjä ota vielä yksi. Et sä käytä peisiä. Mä avaan yhden toisen. Mä avaan tällasen. No avaan noin. Supreme. Mä avaan sen Supreme case. Vatti, missä huudat koko ajan? Come on, come on. Niin jo. Vittu, yep. Come on! Vatti, mitä? Olisit upgradeannut jonkin hienoa skinia. Turkki. Tyyli, mikä sä olisit halunnut? Ota se, mikä nyt tulee, niin upgradea se. Hyi, 3 euroa. Tietoa kun nää... Otaanko ihan maksimit? Nyt tehdään, että maksimit päätyy. Ei sua enää voi kiinnostaa. Ei vitus. Noni, sieltä niin. Sieltä niin. Kyllä voi vielä tulla takas. Nyt mennään. Nova ja Keisari, niin nyt niinku lähtee. Let's go, let's go. Let's go. Eskade! Paina nyt vielä upgrade kerran, niin se ottaa noin sun vikat balanset tuot siihen. Ei melkein. Melkein. Just tuohon puoli, jos otat toisena puolella, sä olisit voittanut. Vie, vie. Not enough balance, nonni. Se oli, kuulekaa pojat, hänees. Mä en palaa enää ikinä, vittu. Ei, mennä. Mulla on... Näetkö sitä peliä, että? Ootko mä vaihan tohon peliin teille? Jos Miko ottaa täältä nytte. Mä otan Classic Knifein nyt. Sä oot Mac 10 Star Trek Classic Crate. Se on niinku Jumalan nime. Semmonen ilta. Piti mennä peliin silloin, kun me tultiin kaikki tänne. Niin. Mä sanoin sulle, että pidä se puu. Vittu mä oon tehnyt. Vittu. Nyt on silloin ämmysi bäyön, et Keisarden. Star Trekin vielä. Sä olis voinut vaikka vittu myydä sen puukaan, josta on kuin Butterflyn sillä rahaa. Mikä sulla Kalle enää yrittää kehua tolleen positiivisesti? Tiedätkö, sä olis voinut myydä sen ottaa Butterflyn. Koska kun 200... Mä oon kattonut vielä... Siis mulla voisi olla nyt ihan vitulleen ja puukka. Nyt pakko korkkaa bissiä. Eikö se? Nyt aukes kaalia.